Morjes. Mä oon Hannu Kuru, TPS-hyökkääjä numero 56. Ja mun valinta on temppuri. Kun vertaan tempuria aikaisempaan sänkyyn, niin ero on erittäin suuri, koska aamulla vireystilani on hyvä, enkä heräile öisin enää niin paljon. Mulla on ollut niskassa ja selässä ja hartioissa ollut jäykkyyttä oli vanhojen sänkyjen kanssa. Että nykyään tempurilla, kun on päässyt nukkumaan, niin ne on poistunut lähes kokonaan. Ja totta kai nyt jääkiekkoilla tulee otteluista tulee näitä jäykkyyshommia, mutta se on niin kuin auttanut patja ja tyyny on auttanut siihen, että ne on ollut erittäin minimaalisia.